Moikka kaikille! Ja tänään mä teen tämmösen videon, joka on 10 faktaa musta ja sorry, mä katson koko ajan tonne, mut siellä sataa tosi lujaa. Mut joo, aloitetaan. Mä harrastan sählyä. Mun koko nimi on Mira Lapin ja Johanna Harju. Mun paras kaveri on Melissa. Mä asun Pietarsaaressa. Mun juttu ei ole lautapelit. Ei ole lautapelit. Mä rakastan hotelliaamiaista. Mä tykkään koulusta. Ja mä en osaa tanssia. Mä käytän yleensä vain juhlissa meikkiä. Ja sitten mikä juttu on, että mulla on R-vika. Tuutte varmaan huomaamaan sen muissa videoissa. Mut te varmaan huomasitte sen tästäkin videosta. Mutta joo, kiitos kun katsoitte videon. Ja muistakaa tilata. Ja tonne alas mä laitan kaikki infot ja myöskin Insta-nimen, Snappi-nimen. Tai no ehkä Snappi-nimen, mä en muista sitä varmaan. Mut joo, kiitos kun katsoitte videon ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!